Tervehdys täältä leviämisvaiheen rajoilla keikkuvasta koronapääkaupungista taas kerran. Kesäparta on sentään kiihtymisvaiheessa, mutta kohta ne lähtevät kesäparrat niin herroilta kuin narreilta. Nimittäin aika moni sellainenkin kuin yleensä ei kaipaile Sanna Marinia kovin on nyt viime päivinä koronatilanteen heikentyessä perään kuulutellut, että voisiko se pääministeri pikkuhiljaa palailla kesälomiltaan. Siksi tulimmekin tähän Marinin kesämökin, eli kesärannan kupeeseen. Iloksenne voin kertoa, että valtioneuvoston lomalistojen mukaan Marinilla on nyt viimeinen lomapäivä käsillä, joten perästä kuuluu. Nimittäin täytyyhän sitä aika pian ottaa kantaa siihen, mitä tälle hybridistrategialle seuraavaksi tehdään ja uskotaanko näihin rokotuksiin, vaiko eikö, ja pitäisi semmoinenkin asia päättää, että päästetäänkö abiturientit kouluun vai baariin vai molempiin vai eikö kumpaankaan. Nähdäkseni vaihtoehtoja on nyt suurin piirtein 3. Yksi, otetaan muualta Euroopasta tuttu koronapassi käyttöön ja päästetään täysin rokotetut, hyvin testatut ja koronan jo sairastaneet elämään suurin piirtein normaalia elämää. Tai 2, tehdään niin kuin Britanniassa on tehty ja ei tehdä oikein mitään tai vapautetaan suurin piirtein kaikki ja katsotaan, mitä se vekkuli delta-variantti vielä oikein saakaan aikaan. Tai sitten 3, pannaan uudestaan kaikki kiinni ja annetaan vapaamatkustajien voittaa tämäkin kierros. Tosin meillä omakanta suomalaisilla on tietysti jo takataskussa tämä EU:n koronapassi, jolla voi tarvittaessa porhaltaa hörppimään retsinaa vaikka Kreikkaan ja katsomaan, miten ne funikulaarit siellä pelaavat. Ja lopuksi urheilua. Muistatteko vielä ne viattomuuden ajat, kun olympialaisissa positiivinen testitulos tarkoitti vain anabolisia steroideja? Tai ne viattomuuden ajat, kun Porin Matti oli vain erinomaisen hyvä kamina? No ei siinä mitään, onnittelut Matti Matsonille uinnin pronssimitallista, mikä siinä? Ja onnea ja menestystä kaikille muillekin kisoissa vielä mukana oleville suomalaisille. Vielä kun saataisiin laserluokka myös miekkailuun, niin avot. Kali nihtaa.